Sä olet varmaan se uusi tyyppi. Kyllä. Tervetuloa meidän joukkoon. Kiitos. Eikö se ole hyvää? Se on reilun kaupan luomukahvia suoraan brasseista. Me pidetään huolta meidän omista. Me tarjotaan työsuhdeauto, hierontapalvelut, parhaat toimistotarvikkeet. Me halutaan tarjota meidän jengille voittajien välineet. Me ei haluta tuhlata aikaa minkäänlaisiin turhuksiin. Mut hei, ota aikas, okku kotona ja nähdään aamupaltsussa. Kiitos. Kiitti. Mä haluan aloittaa tämän aamun toivottamalla meidän uusi työntekijä tervetulleeksi. Tästä lähtien sä olet osa meitä, meidän tiimiä. Me olemme yksi suuri iso perhe. Me puhallamme yhteen hiileen. Yhteen hiileen. Yhteen hiileen. Me puhallamme yhteen hiileen. Yhteen hiileen. Katso oikealle, katso vasemmalle. Me olemme sinun sisaresi, sinun veljesi. Me olemme isäsi, me olemme äitisi, me olemme kaikki mitä sinä tarvitset. Kaikki mitä sinä tarvitset. Ilman meitä on vain kuolema. Kuolema, kuolema, kuolema. Hyvä. Teemu, sä olit viime perjantaina Saikulla. Sä kerroit meille, että sä olit kuumeessa. Olitko se? Kyllä. Melkein 40 astetta. Oi. Tää mummotunnelipäivitys on samaiselta perjantailta. Kuolema, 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 kuolema. Mihin sä oikein oot menossa? Lounaalle. Hei, sun tarvii lähteä ulos, kun meiltäkin saa tosi hyvää ruokaa. Mikä se oli se... tää juttu? Älähän nyt. Se riittää vaan, että sä teet työs kunnolla, niin kaikki menee ok. Niin, ettei käy niin kuin Jussille kävi viime viikolla. No, miltä se ensimmäinen päivä on maistunut? Hyvältä. Mahtavaa, hienoa. Hauska kuulla. Tiedätkö sä jotain tästä? En. Meillä täällä ei tykätä siitä, että työaikaa käytetään turhuksiin. Mutta hei, meillä on 3 paltsu, hoidetaan siellä tämä asia pois lopullisesti. Hei! Onko työtunnit täynnä? Hei, kun mä työsuhdeautoa vaan olin autoa. Mitä auto? Auto? Jos autoa haluat, niin silloin kyllä autotalliin vie sun tie. Tuosta minun ovesta ei mennä ennen kuin työtunnit on täynnä.
escaping your eyes. They're always watching me as the sounds of time blows upon my face. Mitä sä haluat sanoa meille? Me luotettiin suhun. Sä petit meidät. Sä tuhlasit meidän aikaa. Konnichiwa. Konnichiwa. Konnichiwa.